Toimiessaan maalivalmistaja Winter Oyn piiriedustajana Arto Uunila kyllästyi katselemaan lahovaurioista kärsiviä lohkeilevia pintoja, jotka oli maalattu muovimaaleilla. Hän päätti, että niille tarvitaan vaihtoehto. Hän jätti työnsä Winterillä ja perusti perheensä kanssa Värivinkki Kyn Seinäjoelle vuonna 1975. Tästä alkoi Uula-tuotteen tarina. Punamultaverstaasta kehittyi nopeasti kaupallinen perinnemaalivalmistaja. Seuraavina vuosina Uulan tuotteet keräsivät mainetta laatutietoisen kuluttajakunnan keskuudessa ja paja kasvoi tehtaaksi. Kun punamultafilosofi Arto Uunila jäi yrittäjäeläkkeelle 1992, otti hänen poikansa Jouni Uunila ohjat käsiinsä. Jouni laajensi Uula-tuotteen tuotevalikoimaa ja kasvatti yrityksen pienestä maalipajasta 20 henkeä työllistäväksi perinnemaalivalmistajaksi. 35-vuotiasta Uulaa on jo 4 vuotta johtanut Arton tytär Sari Uunila. Uulan Kauvatsan maalitehtaan tuotanto alkoi vuonna 1987. Maaleja valmistetaan samoilla ekologisuuden ja hengittävyyden periaatteilla kuin punamultamaalin keitossa Nurmossa ja Seinäjoella. Valikoima vain on lisääntynyt ja pakkauslinja on saanut automatiikkaa avukseen. Nyt jo edesmenneen Arto Uunilan ystävä professori Panu Kaila suunnitteli Arton kodiksi upean Villa Uunilan Kokemäen Kynsikankaalle Kauvatsan tehtaan läheisyyteen. Arkkitehtuurin emeritusprofessori Kaila on puhunut pitkään muovittomien perinnemaalien puolesta. Uula on valinnut omat reseptinsä ja pitänyt ne mahdollisimman samanlaisina kuin ne olivat yli 35 vuotta sitten. Maalin salaisuudeksi voisi sanoa sen, että tekemällä oppii ja pitkään tekemällä oppii vielä paremmin. Laatutuotteet käyvät kaupaksi ja tuotanto kasvaa. Uulan tavoite on alusta asti ollut tuoda hengittäviä ja ekologisia maaleja kodin kaikkiin maalauksiin, lattiasta kattoon. Vuonna 2008 tuotiin markkinoille Into-sisustusmaalit, jotka ovat ympäristö- ja käyttäjäystävällisiä sisustusmaaleja, jotka valmistetaan uusiutuvista luonnon raaka-aineista. Lisäksi kaikki Uula-perinnemaaleissa käytettävät sävyt syntyvät aidoista rautaoksideista ja maaväreistä. Uula-ulkomaalit sointuvat suomalaiseen luontoon ja sisämaaleja on kaikille pintamateriaaleille. Menestystä on tullut myös testeissä. Uula-keittomaali on voittanut arvostetun TM-rakennusmaailmalehden punamultamaalien vertailutestin vuonna 2013. Uulan voitto oli kentällä vielä laboratoriotakin selvempi, lehti kommentoi Uulan ylivoimaista voittoa. Uula-tuotteen maalit ovat perinteisiä luonnonmaaleja. Koska maalit eivät sisällä muovisideaineita, maalattu pinta hengittää hyvin ja vanhenee kauniisti, ilman hilseilyä ja lohkeilua. Tällaisia ominaisuuksia arvostetaan muuallakin kuin koti-Suomessa. Uula kansainvälistyy harkitun rauhallisesti. Tuotteita lähtee Kauvatsalta Ruotsiin sekä Hollantiin. Vientiponnistelut myös Ranskaan ja Japaniin ovat hyvässä myötätuulessa. Uula tarjoaa luonnonmukaisen, turvallisen ja helppokäyttöisen vaihtoehdon.
Kohta 4 vuosikymmentä kestänyt työ hengittävien, luonnonmukaisten ja käyttäjäystävällisten maalien puolesta jatkuu. Haluamme pitää hyvää huolta elävästä ja kauniista puupinnasta. Puula, perinteitä kunnioittaen.